Morjens. Keskiviikko, 7. päivä kesäkuuta, eli Kimpin synttärit, onneksi olkoon Kimppi. Ollaan lähdössä reissun päälle. Pari viikkoa ollaan reissussa ja ensimmäisenä tavoitteena nyt on päästä Mäntyharjuun asti. Tää on meillä uudella vetoautolla neitsyt-matka. Toivotaan, että päästään edes tästä pihasta pois. Varmaan lähdetään menemään. Alright. Jännittää ihan sairaasti. Selvä. Joo, mä en yhtään muista, mitä mun pitää sanoa, mutta niin. Mene vaan. Nyt oot kiiloilta noista tassuilta alassa, mikä on kiviltä. Seuraava kivi tulee siinä, nousee päälle. Ainakin toistaiseksi tää on vetänyt ihan hyvin. Joo. Joo, näyttäisi, että kääntyy täältä ihan hyvin, jos mahtuu vaan niinku... Jos vaan mahtuu sieltä kääntyy. Aika vasemmalla on nyt. No niin, se on niinku viime kerrasta opittua vasemmalla. Ja nyt ei taivu kyllä tästä. Joo, alright. Niin, pysähdytkö vähän aikaa siihen? Kyllä mä laitoin sen. No niin, nyt se on. Täällä ei ole takana mitään, sen puolesta voi kääntyä. Joo. Ihan miten vaan, jos ei tuu mänty vastaan. Tuli jo. Joo. Peruutuskamera on kyllä loistava, kun siitä näkee kuinka toi aisa taittuu. Ja nämä kamerat on muutenkin hyvä. Mä näen tästä suoraan. Vai näenkö? Katsotaan. Näen mä aika hyvin ton männyn tosta. Joo. Sitten mennään. Ihan vähän jännittää. Joo, ei tarvitse. Tää menee. Moikka. Moikka. No niin, nousaan se sieltä mäen ylös, vaikka kuulemma vähän jännitti. Joo. Tässä on, kaveri tiesi kertoa, että tässä on erittäin lyhyt ykkönen ja sen huomasi tossa. Okei. Se niinku jeesas. Joo. Hyvä. Mut nyt me lähdetään kokeilemaan, minkälainen tää vetää. Miten menee? Hyvin. Joo. Ihan älyttömän tutulta tuntuu tää työskentely. Joo. Tuntuma on vedon kannalta niin hyvin samanlainen kuin Audissa on. No niin. Tää, joo, sano. Ainoa, että tää laatikko toimii fiksummin. Okei. Sano vaan. Joo, tässä on sellaista niin kuin mieletöntä tuttuutta, vaikka en ole tällaisella autolla koskaan liikkunut, niin tässä on tosi sellaista samaa tuntumaa kuin Audissa. Joo. Niin, sä voit kuura jatkaa uniasi. Tuolla on karavaanarikoiden kanssa ekalla matkalla. Se taisi päästää meidät ohi. Joo. Hyvä veto siltä, kun sitä selkeästi jännitti. Kyllä. Niin... Osas lukea peilejä. Kyllä. Loistavaa toimintaa. Kyllä. On tää selkeästi rauhattomampi vetää kuin Audilta. Okei. Todellakin. Niin tuntuu ihan... Tuntuu. Tuntuu. Tuntuu myös mulla. Joo. Miltä tuntui lähteä toi mäki tosta? Ei oo mitään ongelmaa. Joo. Et voimaa riittää kyllä sitten. Joo, voimaa ja pito riittää ja just se kun siinä on se lyhyt ykkönen, niin se jeesaa ihan älyttömästi. Kyllähän se luistatti laatikkoa tosi silleen paljon, mutta niin kun
kyllä se niin kuin autolle väkivaltaisempi tapahtuma Audilla oli kuin tällä. Ai joo. Joo. Okay. Se hidas alue olisi loistava, mutta tässä kohtaa niin kuin jo toi hidas ykkönen niin kuin on hyvä. Joo. Mä niin kaipaan että mä näkisin kunnolla tonne taakse. Siis eli niinku sitä... näyttää. Joo. Eli niitä takana olevia kameroita ei ole nyt kytketty. Ei kun ei ole näyttää. Niin se oli se näyttöongelma. Joo. Sulla on sitten tässä painike, mistä painamalla niskatuhen syvyyssäätöä pystyy Okei, kiitos. Pahoitteluni siitä, että se on manuaalinen, että sä et voi sähköllä tehdä sitä. Kestät sen? Niin siis että se on silleen tälleen. Joo, ehkä mä kestän. Katsotaan. Mites tästä mennään? Tästä mennään silleen, mä ajan keulan tonne Joo. ja sä kerrot mulle, että osuuko tohon vai ei. Mut nyt mä käyn kysymässä Pasilta, että mikä on Joo. meininki. Moikka! Moi! Onko sulla mahdollisuutta tehdä vaihtotyötä? Mahtavaa. Noniin. Haloo. No, tää on ihan hemmetin jännittävää. Oikeesti moi. Onko siinä hyvä? Joo. Olisiko mun tarvinnut olla pihalla? Ei tästä. Joo. Silleen mä vähän laskeskelin, että tässä on aika suora tää linja. Mä se mies, joka pysäköityi mun eteen. Joo. Niin ensinnäkin niin oisit sä pysähtynyt? No en todellakaan. Joo. Niin, sit kun mä menin sille puhumaan, niin sehän ei sanonut mitään. Se oli ihan hiljaa. Ei sillä ollut mulle mitään asiaa. Rupes laittaa takkia päälle ja käänsi mulle selkäänsä. Ja kiitos ja sitten kävelin pois. Siellä pieni koira vetää sen tuolta. Pää roikkuu tuolta tuonne maahan päin. Niin, nuku vaan rauhassa. Ihan rauhassa kurmat kustaa siellä. Joo. Tää on nyt mun mielestä erikoinen, kun tää ei niin kuin lähene näitä risteyksiä ollenkaan. Okei. Onkohan siinä joku asetus siellä nyt sitten? En tiedä, mutta mä näen täältä nyt ihan hyvin. Tuli vaan nyt mieleen. Joo, siis se on niin. Mitäköhän tarkoittaa display off? Sitä tosta. Siis näyttää sammuu. Joo. Niin sammu. Mistä sen saa takaisin päälle?
Lapsuusvuosieni ajan Suomi maksoi sotakorvauksia Neuvostoliitolle. Laivat, veturit, koneet, laitteet, puutalot ja isäni sulattama rauta kulkivat rajan yli sotakorvauksina. Samaan aikaan kaikkea Suomessa rakennettiin. Maata, kyliä, koteja ja perheitä, kun miehet olivat palanneet rintamalta kotiin. Sotakorvausten maksaminen vaati valtavasti työtä, mutta vanhempani eivät koskaan puhuneet siitä katkerasti. He puhuivat uuden rakentamisesta innolla ja suhtautuivat tulevaisuuteen valoisasti ja luottavaisesti. Toivo täytti koko kotikylän ilmapiirin ja jotain siitä tarttui myös minuun. Ja toinen vastaavanlainen paikka siellä Ylöjärvellä on se parkkipaikat. Et tässä on... Oliko toi siis, toi oli Ylöjärvellä toi? Kyllä. No niin, joo. Niin tässä on nyt vähän se... ei niin kuin... saattaa tälleen sesonkikaudella aiheuttaa pahaa verta, että me viedään 10 paikasta 7, jos siellä edes olisi vapaana. Niin ei ehkä ihan tollanen sitten toimisi. Mutta mitäs muuta täällä on? Valinnasta tuli jonkinlainen skandaali. Vihaiset kuuntelijat vaativat Raadin päitä vadille ja uusia ihmisiä heidän tilalleen. En koskaan ajatellut, että minun olisi pitänyt päästä kilpailuun. Minusta Klimenko on loistava laulaja ja hänen kappaleensa hieno. Seurasin kohua hiljaa ja olin ennen kaikkea helpottunut. Olisin ollut aivan liian kokematon esiintymään niin suurella areenalla. Kun minulta kysyttiin asiasta, mutisin jotain epämääräistä. Onneksi en päässyt sinne, olisi ollut rehellinen vastaus. Tein jatkuvasti töitä. Olin harjoituksissa, keikoilla, televisiossa ja lehdissä. Nousin lähes 100 kertaa vuodessa tanssilavojen estradeille eri puolilla Suomea. Monet niistä sijaitsivat kauniilla paikoilla luonnon helmassa. Yläneellä tanssilava oli aina. Pukeutumistilat olivat urheiluseuran saunan pukuhuoneessa. Aika korkea huppi oli siinä. Mä osaan ajaa tällä vielä tällä autolla. Okei. Okay. Tää ykkönen on niin lyhyt, että se tossakin niinku toi nykäsy johtui siitä. Okei. Okay. No sä opit kyllä. Joo. Mitäs suunnittelet? Et laittaisiko tohon niitä? Niin, en tiedä vai tonne. Kumpi on niinku fiksumpi. Tonne toiselle parkkikselle? Niin. Onko siellä tilaa? Niin. Ei, toi on ihan keskellä toi yksi, niin siihen ei niinku mahu. No. Mun mielestä. Pitäisikö sit laittaa tohon noin? Jättää tähän näin pitkittäin koukkuunkin. Joo, ja toi ovi tonne päin. Niinku tänne. Okei. Mä mietin huomenna pois pääsemistä, että jos käy niin, että tässä on autoja parkissa. Joo, käännetään ympäri. Joo. Sitten vaan info, jos sä haluat mut ulos. No, nyt kyllä vielä ainakaan. Kato. Niin just. Tätä tarkoittaa 360 kamerajärjestelmä. Niin just. Etukamera vaan toimii silloin vähän silleen niin kuin
sitä huvittaa. Okei. Se menee kalibrointiin. Okei. Kiilan paikka. Ajanko vähän eteen ja sitten peruutetaan kiilalla? Kyllä. Ja sitä tuli kysymään, että kuinka paljon pitää nousta. Meneekö? 4,5. Eli ylimmälle Varmaan tasolle asti menee. Joo, ota vaan. Se on hyvä. Saa tulla. Ykkösellä. Hyvä, tuu vaan kakkosella. Ja seis. Vaateri. Onko? On.